Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja hei! Tänään me pelaillaan vähän erityyppistä peliä, me pelataan Happy Wheelsia. Ja nyt moni on silleen niinku, että etkä sä tee tästä mitään sarjaa tai teetköhän tästä jotain sarjaa, niin tässä on tää mun idea. Mä ajattelin alkaa tekemään tämmösiä vähän niinku lyhyempiä random pelailua, niinku aina että yksi jakso yhdestä pelistä. Tää sarjalla ei oo ite mitään nimeä, mutta esim. Mä pelailen tämmösiä random pelejä niinku 10-5 minuutin videon. Ja siinä semmonen parista pelistä saattaa tulla useampaan otteeseen, mutta semmoista vakituista sarjaa mistään näistä ei tule. Zombie Attack, tää on varmaan hyvä. Up, punch, mä en lukenut ohjeita. God damn it. Ehkä me selvitään silti. Up to punch, left to hit. Nyt pitää. Joo, hyvä. Me piästään ihan kaikki, pystyykö tässä kävelee eteenpäin? Ei, mitä mä painoin alaspäin. No. Eikä me pelata, tai tehdään sit tosta noin. Oho, selvitti. Joo, se meni huonosti. Se oli hyvä voppi. Tosi hyvä. Harpoon Escape. Tää on varmaan ihan hauska. Mitäköhän tässä pitää shift? Okei. Okay. Ärsyttävää, kun mä joudun joka kerta tosta noin. No siis mun Escape ei ainakaan toimi, mun B ei ainakaan myöskään toimi. Ja mulla ei käytännössä niinku toimi mikään, mistä tästä mun mielestä piti tapahtua jotain. No, sillä ei voi mitään. Miten tästä niinku pitäisi päästä minnekään, saaks mä kysyä? Siis R:stä pitäisi ihan resettaa, mutta ei se ainakaan mulla tee mitään. Ei tästä voi kyllä mitään tehdä, huono leveli. Tai mä en vaan osaa tätä. Siis mä en oo ikinä ennen pelannut tätä, että... Welcome to minigames, Pogo Edition. Mitäs tällä pompataan? Okei. Okay. Tää on hauskaa. Hauskaa homma. Tästä mut... Alaspäin tästä. Mä en tiedä edes miten tämmöstä käytetään. Tätä pitää klikkaa alaspäin, niin tää niinku pomp... Tää on muuten yllättävän vaikeeta. Mä oon kattonut tästä pelistä niinku videoita, niin tää on vaikuttanut aina paljon helpommalta. Me nähtiin jumin heti. Vai tuossa on jotakin? Eiku ei jäätykään ihan... No, nyt jäätiin. Vai jäätinkö? Joo, tosta ei kyllä oo mitään karkkureissua enää. Ei, mä en halunnut restarttaa, mä halusin exittaa. Are you Matrix? En tiedä, olenko. Olenko minä Matrix? Okei. Miten tää on saanut noin paljon tähtiä? Rope swing. Nää on kans ihan hauskoa kulma. Tää mitä mä oon kattonut. Miten mun peli kaatuu? Eiku ei. Ei, ei! Mun pitää ottaa kiinni siitä. Miks et sä ota kiinni siitä? No niin. No niin, tästä irti. Hyvä. Otetaan tästä kiinni. Okei, ei oteta kavaa, menee tänne. Niin tästä... Otatko se kiinni? Miksi tää ei ota kiinni? Mun näppäimistö ei toimi. Menes vitsaile. Ja oikeesti. This no work. Nyt jos niinku otettais vaikka kiinni siitä. Noin, nyt se on kiinni. Hyvä. Tästä myös. Oho, melkein mentiin noihin juttuihin. Siitä vaan suoraan yli. Hyvä, hyvä. Tää menee tosi hyvin. Mitäköhän... Maali on tuolla! God damn it! Päästäkää mut! Mä jäin jumiin! En jäänytkään ihan vielä. Mä en ymmärrä mitä tästä pitäis päästä. Noin. Noin. Hyvä. Melkein. Melkein. Mun jalat on jumissa tuolla. Me läpästiin se melkein. Huom, melkein. Exit on mennyt. Ei tääkään mikään hyvä ollut kyllä. Spikefall Extreme. Tässä saa valita hahmon. Milläs me mennään? Mennään vastuuttomalla isällä. Se mun mielestä tän hahmon nimi oli. Keulita vähän. Miltäs tuntuu? Ai taaksepäin. Miks tää taaksepäin menee? Mä haluun keuli. Vähän kulmaa. Tällä mä venäsi aina husselki. Mitä? Mun mielestä täällä pystyy jotakin... Noob. Mitä? Ei! I'm not noob. Bad. Oh god. Lapsi. Ei. Kuoli. Ei no. Katsotaan uudestaan. Niinku... Se pitää niinku vetää oikein, siinä niinku, tässä ei oo ideana päästä mahdollisimman korkealle. Sen minä huomasin. Vaan tässä niinku sille
melkein päästiin mediumissa. Eiku ollaan me mediumissa, meidän sisäelimet on mediumin puolella. Mulla on muuten hyvä, mulla on tää hiiri niinku piilotettuna OBS, sitten te ette näe tätä mun hiirtä. Nyt saattaa mennä hyvin. Avesome! Ollaan avesome, se riittää meille. Se on ihan tarpeeksi. Exittu menu. Wait for the screen. Okei. Welcome to Black Obstacle Course. Mun lasta osui jalkaa. Au! Mitäköhän tässä pitäis niinku... Tässä ei niinku liian kovaa saa mennä. Noin hyvä. Slow! Nyt menee hyvin. Ymmällä vastaankaan. Ai! Suoraan naamaan. Ja me ollaan ammuttu minun annusaukkooni myös. Ja mahasta lävitte. Ei oo kiva. Not funny at all. No uudestaan. Ainakin me päästiin tää ihan hyvin. No niin, nyt jarrutetaan jo vähän. Slow. Joo, hyvä. Nyt tää menee paljon paremmin. Tässä pitää päästä semmonen sopiva vauhti. Ja sit mennä. Skidia on ammuttu kaulasta lävitte, mut eihän semmonen haittaa. Ei tiedä yhtä. Nice guys, do not look at the explosions. No sin mennään. Suoraan taas päähän. Mene. No ei sitten. Otetaan uudet vauhdit täältä. Kokonaan takaat. Eli kun tää päästäis nyt taakse. Kiitos. Menin täältä näin vauhtia ja sit mentiin. Mene! Ja me päästiin. Ollaan me aika hyvin. Happy Wheelsin maailmanmestari. Tää on niinku hyvä rata. Tästä mä tykkään. Tuolla on maali. Ensimmäistä kertaa päästin maaliin saakka. Avesome. Ja hei, muuten hei, nyt tää on tässä näin tämmönen pikku pelailu. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin muistakaa painaa tykkäysnappia ja tilata kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Muistakaa myös kommentoida, että haluatteko nähdä lisää tätä peliä tai jotain muuta peliä. Mulla voi laittaa ihan mitä tahansa ehdotuksia. Näitä siis mä voin pelata ihan mitä tahansa. Voin myös jotain Android-pelejä pelata mun puhelimella. Mulla on semmonen ohjelma, millä mä saan nauhoitettua, mutta en Clash of Clansia. Siinä se. Mitä tahansa muuta saa ehdottaa, paitsi Clash of Clansia. Joo, nähdään seuraavan videon parissa, että se olisi. Moi.